Saaristobaarin raskaan rokin iltamat jatkuvat helmikuun 23. päivä Aurakatu 14 kello 19 alkaen. Tapahtuma on maksullinen ja jälleen saatavilla tapahtumaa varten luodut erikoispitsat sekä drinkit. Tällä kertaa bänditarjonnasta vastaavat paikallinen turkulainen rässiyhtye Savage Land ja aina Joensuusta asti saapuva Four Doomed, joka heittää melodista death metallia progressiivisin maustein. Lisäinfoa tapahtumasta saat hakusanalla Facebookista FHMF Club. Be there!